Miten voikaan ärsyttää tosi paljon se, että mä otin pirun hyvää tuota videomateriaalia eilen tällä GoProlla ja noita oli, mutta mitenkä sattuu, että mulla oli mikrofoniasetukset ihan päin prinkkalaa, niin kamerassaan, niin kuin tässä Roden video, Roden noita, tuossa lähettimen noita asetuksissa, niin no, mä noita hyvillä mielellä ja iloisin mielin, niin rupesin editoimaan sitä eilen illalla. Rupesin kuuntelemaan, että miten itse mun ääni on niin hiljainen ja semmoinen puuromainen, niin sitten mä rupesin katsoa tuota asetuksia näin, niin mulla oli ääniasetukset aivan päin prinkkalaa ja mä laitoin video tuossa editoinnissa tuota videot, niin kuin tuo äänet täysille, niin ei, sit, ei sittenkin oikein tullut hyvää, niin mä en jota vain päätin, että antaa olla, muuta kuin delete on kaikki. Jos mä teen uuden videon tämmöisellä höpö-höpö-jutulla, mitä mä yritän selittää, että, mutta omasta tyhmästä päästä kärsii koko ruumis ja elämä ja kaikki muukin. Mutta ei voi mitään, elämä on tämmöistä välillä. Ja meinaatteko, nyt kun on äänestyspäivä, niin meinaatteko mennä äänestämään itse en tiedä, että mä en tiedä, missä se on se äänestyslappukaan, mutta puuskaa sitä, en tiedä. Otta välillä mehua. Tuukuipuu. Niin en tiedä siitä, pitäisi käydä äänestä. Pitäisi settiä se lappu, mutta en mä tiedä. Mutta tosiaankin yö yli on ollut nämä näin. Tämä letit hyvin on pysynyt. Mä pelkäsin aamulla että kun mä herään, että kuinka noita aukissa on, mutta ei tuo piru hyvin tämä näin ja niin ihan hyviä oli, että ei ole auennut eikä mitään, tosi hyvää, mutta nyt mietin, että mitä noita seuraavat videosi on tekis, mutta saa nähdä, mitä mä keksin, mutta ärsytään vaan, että se videon materiaali, mikä eilen meni, se oli vain pilalle omasta huomaamattomuudesta. Ja no, kun mulla on keskittymishäiriö, eli ADHD, ylivilkkaus ja muuta, niin se ei vaan keskity, eikä noita kato viimeisen päälle kaikkia välttämättä. Niin se ei vain tapahtu näin. No, tästä on hyvä jatkaa. No niin, lähden. Hetkinen. Piti sanoa äänestää, mutta eihän mulla äänestyslappuakaan. Ei perhana. Takai entisen työpaikkaa mitä edustaa. Ja no niin, se on tässä. Entisen työpaikka mitä edustaa, niin otan Mäkelän, S-Mäkelä KY:n takin päälle. Ja hakuut on. Mitä sä siinä rupeat riehuhan perhana? Täällä on polttarenkiä. Lompakko, ei oo tuolla. Väärä taskussa. Ihan väärä taskussa. Tästä tuli. Älä värkkyytä nytteen. Noin, sinne meni. Avaimet on tuossa. Okei, puhelin. Laturi. Taskussa sitten. Ei joku tuossa. Voi perhana. Tässä. Laitapa tuohon noin. Noin, nyt on kaikki. Nyt muuta kuin mennossa on nielinoksa. Lippistä ja pipua ei voi pysyä laittaa, kun mulla on nuo letit tai nuo noin, menee pilalle muuten. Ups. Vaikutama taas kärsii aika kummasti. Hitto, mun lakku menee kaikki sekamaisu. Siellä on rölläättori. Ja ovilu. Vai parhana. Täällä on kipsakkakeli.
Eihän tämä ole huonosti seurattu, kun entinen puhunut, että on huonosti seurattu. Se on vietävä. Ei ole huonosti seurattu. Höpö, höpö. Sanoin, että tuolta siinä mun korolla. Battle Beast korolla. Mun paras auto ikää. Mikä mun ikä on ollut? Seuraava on toki 80-luku. Jos mä löytäisin 85 tai 84. Mä oon tuossa vaan ehdokaslistojen. Ja se saattaa tulla tähän. Niin tullaan sitten. Sama kuin peltiruuviin. Tästä kyllä näyt tuolla. Sehän se on. Ei näy. Hetkinen oli mulla. Se oli mulla mikrofoni päällä, mutta hetkinen. Joku. Liputuspäivä nyt on, mutta mä en kyllä yhtään tiedä, mikä liputuspäivä. Sieltä ne tulee, nähdään. Sinne meni. Suunnitelma muuttui, että kävin ensin työpomolla syömässä ja käytiin äänestämässä. Ja sitten tuli muutoksia sen verran, että lähti hinaamaan Kokkolaan, ei sopinut kyytiin eikä pystynyt ottaa. Niin mä sitten tulin tähän kotiin ja tätä justin kävelin tähän kotiin ja katsoin, että pian mä avaimia nähdytin tästä näin. Nyt mä vaan menen tietokoneelle istumaan ja tai siis tietokoneen ääreen istumaan sisään. Ja vois pelata vaikka vovia tai jotain. Tai katsoa YouTubesta videoita, uusia videoita, vinkkejä, että miten voisi tehdä videoita. Ja mä oon tubettamisen alkutaipaleella vielä, vaikka on kuta niitä katsojia on, mutta saa nähdä. Saas vielä, kunpa saa 100 seuraajaa rikki. Tähän mulla oli. Ei kai ole vielä. Tää on mulle seuraaja. Mä en itse muista. Mutta kaikkia se kohta kahtoo vaan. Tulee kotiin. Ai että. Olipa hyvä. Tekipä hyvää syödä. Hyvällä seurassakin vielä. Noin. Nyt tuli takaisin kotiin ja huomattuu noin. Nähdään. Mutta katsotaan. Uutta videon tosiota kohti. Sitä piti vain sanoa vielä, että mä oon tähän mennessä ostanut tuohon semmoiseen partahöylään tämmöisiä teriä. Ja tässä on mä oon yleensä ostanut tämmöisen missä on 4 terää. Ja se maksaa yli 30 euroa. Ihan oikeasti se on ihan sikakallista. Mutta nyt kun mä oon miettinyt, että mä ostan semmoisen partakoneen semmoisen, missä on itse terottuvat terät. Se tulee kuitenkin jossain vaiheessa kuitenkin on rahaa, mutta nyt nyt mä sain mun siskolta, minkä mä muutama vuosi sitten ostin tämmösen, missä on kosketusnäyttö. Ja tässä on muutama semmoinen pää, mutta mä en tarvitse tätä näin, missä on 0,5, mutta voisi se ehkä olla 0,2, mutta ei voi mitään. Mutta tämän niin näette, niin tämän pituiseksi leikkaa, mutta ei ole mitään. Ei ole mitään ongelmaa, että tämä on ihan hyvä tämmöinen näin. Kesällä totta kai mä varmaan sitten vähän ihan niin iholle verään, mutta
Tosiaankin jos jollakin on jotain semmoisia ehdotuksia, että mikä olisi hyvä semmoinen niin varaajoukone, mikä semmoinen, niin missä on itse erottuvat perät ja semmoinen, joka ajaa ihan tirkko iholle samalla saman pituiseksi, kun vaikka vetäisi höylyä tämänä, niin otan totta kai vastaan noita ehdotuksia. Ja niin kun haluan kuitenkin pitää tämän tämmöisenä paljana tämän sivuhiukset, niin kuin molemmin vuosi hetkinen. Mietin, että jos uudesta tullut parhaan, ja kyllä. Mä pajan sen samalla, otapas. Katsotaanpa tässä näin. Noin. Näitä taas pikkupojalta. Kun sanoit, että mä näytän vähän niin kuin mopopoita taas, kun ei ole partaa. Ei se mitään. Ei se mitään. Kyllä se taas väkkiä noita takaisin. Uusua pitää tuolla. Noin. Nyt on partat Partakarot mennyt kun pimiä. Mitä tuolla on pimiä oikeasti? Palua. Noin. Mulla on kyllä mä olin hyvää. Ei huono ollenkaan. Kyllä. Kun mulla on esittelyjä vitussa mun partiboksia, niin mä näette molemmat tässä näin. Tässä on 710, mitä mä käytän kotikäytössä. Kuuntelen musiikkia, yleensäkin battlebeastia, pääosin battlebeastia, sitten 80 rockia. Siinä on mitä muuta, mä kuulen vaikka mitä. Mutta sitten mulla on tämä 310, joka on autossa mukana, on akullinen ja on nyt laturissa, niin semmoista mä pidän. Pitää näitä olla ja tästä taas käy kaupassa, mutta en nyt jaksa lähteä, itse asiassa nyt en jaksa oikeasti lähteä tänään kauppaan. Vaikka pitäisi, mutta voisi kyllä tehdä sitä ruokaa. Voisi tehdä vaikka jauhelihaa, pullia, pekoni ympärille ja perunasipulisekoitus niin vuokaan se uuni ja vähän ruokakermaa, kuuhukerma. Kyllä hyvä. Tätä tällaista. Kertaan toisen jälkeen samalta vielä tällaista. Tällaisella videolla taas tällä kertaa. Olkaa kanavalla ja olkaa yhteydessä ja pysykää mukana. Mutta kun seuraava video, niin näkemiin.